Terve taas. Nyt on pientä kalustohuoltoa tietokonepuolelta. Eli tässä rupeaa rallin kisakausi taas lähestyä. Ja tässä onko tässä pari viikkoa, kun ensimmäiset kisat on taas käsillä. Ja varmaan inkaaria ja kaikkea koostevideoa sitten taas tulee. Ja tämä musta kone tässä, niin mä oon tätä käyttänyt videoiden editoimiseen. Siinä nyt on se on semmonen kone, millä mulla on kaikkein eniten tehoa tässä taloudessa, mutta se ei toimi. Näyttö on pimeä, se on jostain syystä mennyt mykäksi, en tiedä missä vika. Sen verran kokeilin ja toisella näytöllä kokeilin, se ei sillä ruvennut toimii. Niin nyt on sitten epäilyksenä, että olisiko toi näytöohjain tuossa sitten sytkähtänä mennyt rikki. Ajattelin, että mulla on tämmönen iäikuisen vanha. Mä en tiedä, mistä tää on tullut. Mikä tää on. Siinä on tommonen pikkunen näytöohjaan kortti olisi, että en mä tiedä, käykö se tuohon toiseen koneeseen, mutta jos se käy, niin mä kokeilen sillä, että rupeeko se näyttö pelaamaan. Siitä mä tiedän, että onko toi rikki toi näytöohjaan. Ohjain, että tuo kone pitäisi saada kuntoon. Se on niin tuskastuttava hidasta, toi videoiden editointi. Mulla on tossa on yksi tommonen läppäri, se on ihan onneton, sille ei saa mitään aikaiseksi. Siis mulla on se yksi läppäri, missä on noi Megascrutti-säätöohjelmat ja muut. No siinä on SSD-kiintolevy, mutta siinä taas prosessori niin onneton, että ei, se on ihan monta tuntia menee aina siihen, että se lataa jonkun videotiedosto sinne editointiohjelmaan, ja ei helkkari siitä tuu mitään. Tai ei sitä tuu mitään muuta kuin hermot palaa. Niin. Pitäisi saada tuo kuntoon. Sekin on kyllä aika hidas. No kiintolevyt on siinä varmaan se kaikkein hitaa lenkki tällä hetkellä. Että en tiedä. Sitten toinen juttu, millä me kuvataan inkaaria, niin on tuo GoPro. Siinäkin on nyt pikku ongelma. Kiteen lähetettiin silloin se 1,5 volttia, niin siinä kävi semmonen juttu, se meni rikki tämä kiinnike siitä, se putosi sieltä katosta. Katosta se tämä irti ja jäi roikkumaan tähän latauspiuhan. Jätä latauspiuhan varaa, eli tuohon USB, johon varaa, niin se heiluu nyt kuin maitohammas toi USB-liitin tossa noin. Niin siitä tosta on lähtenyt tosta muistikortti ja USB-liittimen välistä semmonen muovipala irti. Niin me ajattelin, että se pitäisi yrittää koittaa jollain saada vähän liimattua siihen, että se olisi tukevammin kiinni, ettei se nyt heti menisi rikki. Muuten toimiva hyvä kamera. Niin. Semmoista pientä projektia. En mä tiedä, käykö tää näytökortti. Siitä on vissiin irronnut jäähytyssiilikin tosta prosessorista. Mihin liian hävinnyt sekä? No, en tiedä, lähteekö tää. Tämä täältä on. Tää saattaa olla niin tiukassa tää. Eiku siinä on tuo nukitus. No joo, mä koitan sen vaihtaa tuohon ja katsotaan sit lisää. No niin, nyt mä sain sen irti tuolta noin, mutta heti huomaan, että eihän se ole sinne päikään. Tää on niin jäi kuin sen vanha kone, tää toinen ei siinä ole mitään mahdollisuutta, että tuo kävisi sinne. Mutta täytyy nyt katsoa, kun tästäkö katsoo, en tiedä näkyykö tuossa kamerakuvassa, mutta tuossa on niin ihan pieni tommonen, vähän niin kuin valkoinen läntti. Siinä on vähän niin kuin hapettumaa tuossa liittimessä. Ja täällä oli sitten täällä tietokoneen puolella tuossa liittimessä, oli kaikkea pölyä ihan mieletön määrä. Että mä otan nyt ensin kokeilla, että jos mä putsaisin tuon noin tuosta
tuon noin tosta noin ja kattoisi, kokeilisi sitten, että jos se nyt sattuisi toimii kuitenkin, että kissa syö ruuveja. Tuo se on yksi peli. No joo. Mutta palataan kohta asiaan. Okei. Elikkä ei toimi. En tiedä mitä mä nyt tekisin tämän kanssa. Tää kysellä, olisiko jollain kaverilla ehjä näytöohjan korttia, millä voisi kokeilla, että onko se vika siinä. Jos se tuossa emolevyssä on se vika, niin en tiedä sit kannattaako tätä. Mä oon tän tietokoneen muistaakseen 2006 itse kasannut osista tehnyt tän koneen. Ja no, se on nyt yli 10 vuotta toiminut, että siihen tähän koneeseen nyt ei varmaan hirveästi kannata enää rahaa panostaa. Pitää nyt katsoa, mitä tämän kanssa tekee. Osa siinä tuo kotelo. Kotelo on ihan jees. Ja virtalähekki on 500 wattinen virtalähe tuossa noin. Jos kaikki muut hommais uutta, uutta siihen ja tekis uuden koneen sitten, niin siinähän se olisi, mutta joo. Täytyy nyt miettiä, mitä tämän kanssa tekee. En tiedä. Täytyy toi GoPro koittaa kuitenkin nyt liimata sitten kasaa vielä. Jos sä siitä. No niin, nyt sain ton GoPron. Ei tää tajua tarkentaa tää kamera tuo. No kuitenkin siinä on tossa nyt noin muistikortin ja USB-liittimen välissä. Siinä on vähän kaksi komponenttiliimaa, se tukee nyt ton USB-liittimen, ettei se heilu siinä, niin jos se kestäisi vähän pitempään. Se nyt on, en tiedä vielä mitä mä sille tietokoneelle teen, että pitää nyt katsoa sitten. Ei mitään käsitystä, mitä mä sille teen. Toi nyt ainakin on kunnossa. Hyvä, kiitos.